Stögerman. Eilen illalla tosiaan vielä ihrattelin noin listat tosta. Tänään puretaan keittiö. Tässä on vielä aamuaika ennen kuin rautakauppa aukeaa, että saadaan vähän nyt rakennustarvikkeet haettua. Mä ajattelin hyödyntää tänään ja purkaa ton keittiön tosta. Ihan ei kaikki lähtenyt, mutta yläkaappi jäi tohon. Mulla ei ole tässä työkaluja. On laitettu tommosella pultilla tonne kiinni, niin täytyy hakea jonkunlainen hylsysarja tosta. Tavallaan oli tarkoitus purkaa toi takka nyt ensin silloin ihan ensimmäiseksi, mutta mä nyt oon sitten jäänyt tähän vielä näihin lisähommiin, niin tarvii vähän lisää työkaluja. Niin saadaan vielä toi kaappi tosta ja mä lähden seuraavaksi hakemaan niitä rakennustarvikkeita. Nivamies tulee. Mulla on uusi biisi, sen nimi on Nivamies tulee. Kyllähän se. Tää on silleen hyvä tää lada, jos ei oo ylämäkiä. Niin tai ei, kyllä tää ylämäkiäkin menee, mutta aika pienellä vaihteella. Mulla on nyt tossa tuolla näkyy, no eipäs näkyy se vähän. Tuolla nyt mulla on tuo kyydissä noin 2/4 ja 10 paalia ekovillaan, niin liikkuu. Ai. Työmaa kahvinkeiti. Nyt alkaa vaikuttaa ihan kunnon semmoiselta timpurin toiminnalta, kun on työmaa kahvinkeitit, kahvia, suodatinpusseja, mikä voisi mennä vikaan. Lähdetään kokeilemaan. Ui juma. Ai että. Lyökö saman tee? Ei tuli. Tää varmaan pitäisi pestä. Mä käyn pesettää. Mutta enemmän pesen noita sisäjuttuja. No. Mä ostin myös ruuveja. Sitten suojalasit. Mulla on kyllä ollut tuossa suojalasit, mutta tämmöset niinku erilaiset. Tästä tyylikkäät. How you doing? Okei, uusiksi. Käyt sä usein täällä? Ei, sori, tyymyy. Tai siis, no joo. Elikkä. Sitten mä ostin näitä tämmösiä teriä, kun mä menisin, että mä ostan semmosen hylsysarjan ja sit mä pyörin siinä niinku silleen, että ostaks mä sen hylsysarjan vai nää terät tohon akkukoneeseen, että mä saan ton kaapin tuolta alas, niin mä nyt päädyin ostaa tän teräsarjan, niin mennään kokeilemaan. Tyynä keittää kahvia. Mä ristin ton kahvinkeittimen nyt tyyneksi, koska hei, mummon samettiset. Painovoimallahan toi tulee tuolta alas, mutta yritetään nyt silleen, että se tulisi suht. Ei kun tää onkin 2 osassa pentele, otetaan tää helppiin.
Sitten olisi keittiö purettu. Käytännössä on purettu, kun tuossa on noin hella ja tommonen taas on yksi pötikkä, mutta se ei ollut missään kiinni alun perinkään, niin se on purettu. Kohta kahvia. Niin perkule. Tossa. Sitten yksi mitallinen. Oho. No, kokeillaan tollaista määrää. Onkaan liian laihat. Jotain vähän. Vielä vähän. Ai. On samettista. Kyllä Tyyne osaa kahvit keittää. Kyllä ihan maistuu. Nyt olisi keittiö purettu ja osa seinätarvikkeista hankittu sen nyt mitä tuohon mahtui tuohon kyytiin. Ja sit pitäisi alkaakin seinän tekoon. Täytyy lähteä välillä käymään vähän tuolla sivistyksessä. Olisi vähän töitä ja sitten vähän harrastuksiin pariin. Sitten takas tänne ranchille.